Kun Lahden Hennalaan perustettiin hätämajoituskeskus, turvapaikanhakijoiden kohtaama vihamielinen vastaanotto nosti Lahden maailmankartalle. Lahden torilla nähtiin samaan aikaan 2 hyvin erilaista mielenosoitusta. Varsinaiselle torille kokoontui muukalaisvihaa vastustava Avoin Lahti-mielenosoitus. Rajat kiinni-niminen mielenilmaus puolestaan järjestettiin hakkapelittä patsaalla. Tämähän on mielenkiintoinen ja ainutlaatuinen tilanne, että on 2 mielenosoitusta, mä käytän tätä vanhaa termiä, yhtä aikaa. Ja sehän on tietysti niin tavattoman hienoa, että me oltaisiin kauppatorilla julkisessa tilassa, tavallaan tämmöisessä yhteisessä paikassa. Maailman kriisit alkaa olla yhä enemmän ja enemmän yhteisiä kaikille maapallon asukkaille ja tavallaan niistä ei voi eristäytyä ja meidän pitää niin kuin miehekkäästi kantaa tämä oma vastuumme suomalaisina tässä, niin kuin muutkin kantaa oman vastuunsa. Suomessa on jo kovin yleistynyt rasistinen puhe. Se on huolestuttavaa ja meidän on torjuttava yhdessä sitä aktiivisesti. Puheesta ei ole aina niin pitkä matka rasistisiin tekoihin ja väkivaltaan. Sivistyneessä yhteiskunnassa pitää pystyä keskustelemaan ja olemaan eri mieltä kiihkoilematta ja asiallisesti. Me halutaan suojella meidän kulttuuria, kansaa, isänmaata, elämäntapaa tämmöisen niin kuin hallitsemattomalta tilanteelta. Ja tämä toinen osapuoli puhuu, että hän on niin vastustamassa rasismia ja mä en ymmärrä, mistä rasismista he puhuu. Jos me ei pystytä pysäyttämään tätä massasiirtolaisuutta, niin suomalainen kulttuuri ja suomalainen niin kuin elämäntapa on aidosti uhattuna sen takia, että meillä on niin pieni kansa, että me ei kestetä tätä. Kun puhutaan Syyrian pakolaiskriisistä, niin Suomeen tulijoista 2,8% on syyrialaisia. Tämä, että puhutaan tästä massamaahanmuuttoa, joka kohdistuu nyt Suomeen, niin sen niin kuin kehystäminen siis pakolaiskriisiksi on puhdasta propagandaa, täydellistä valehtelua. Torin toisella puolella oltiin eri mieltä. Eurooppaan hakeutuvista pakolaisista on valtaosa on Syyrian ohella Afganistanista ja Irakista. Ja nämä kaikki ovat sotatoimialueita. Afganistanissa ja Syyriassa on taisteltu jo pitkään ja myös Irakissa ISISin sotatoimet näyttävät vain kiistyneen. Sotatoimien sekä pakolaisten aseman jatkuva heikentyminen heitä eniten vastaanottaneissa naapurimaissa ovat perussyyt tähän pakolaisuuden ja turvapaikanhakijoiden kasvuun. Kaiken kaikkiaan minusta nyt tässä viime viikkojen ja kuukausien aikana on kyllä näkynyt se, että jopa yllättävän vahva irtisanoutuminen kaikesta rasistisesta puheista ja se häpeä, mitä suomalaiset tuntee siitä, että joku lakanaveikko tai kuka tahansa pääsee pilaamaan Suomen mainetta ja antamaan ihan väärän kuvan Suomesta. Nyt tänään paikallisesti on tullut yhtäkkiä viikon sisään 500 turvapaikanhakijaa. Uskotteko, että se vaikuttaa jotenkin uhkaavasti tai haitallisesti Lahden alueen elämään? Näen, että päinvastoin, että se tulee olemaan ihan myönteistä, jos tässä kotouttamisessa onnistutaan. Ensinnäkin tietysti jokaisen hakemushan täytyy käsitellä yksilöllisesti. Ja varmaan siellä on sitten joukossa niitä, jotka ei todetaan, että eivät ole sen suojelun tarpeessa. Että viestitään niin toisillemmekin täällä suomalaisten kesken, että näihin asioihin voi suhtautua niin ihan rohkeasti ja myönteisesti. Että ei tässä nyt ole kovin suuresta kriisistä meidän kohdalla kysymys. Että se suurin kriisi on kuitenkin siellä Pohjois-Afrikassa ja sitten näiden ihmisten elämässä, jotka on tänne asti päässyt pakoon niitä vaikeuksia siellä. Nämä ihmiset eivät tyydy mihinkään siitä vieraanvaraisuudesta, jota me heille tarjoamme. He heittävät ruuat lattialle, valittavat, että ei ole tarpeeksi mausteita. He käyvät naisten ja jopa nuorten tyttöjen kimppuun, koska nämä ovat heille vääräuskoisia, alempiarvoisia. Sellaiset ihmiset, me rehelliset,
ja isänmaalliset suomalaiset haluamme heittää niskaperseotteella ulos tästä maasta. Mikä on suurin riski, mikä liittyy nyt siihen, että meillä on 500 turvapaikanhakijaa tällä alueella? Ei tässä ole kysymys pelkästään tästä 500 ihmisestä. Kysymys on siitä, että tänään oli lehdissä, että tämän vuoden loppuun mennessä katsotaan, että 50 000 ihmistä ehkä tulee, joista 80% on miehiä, sotaikäisiä, nuoria miehiä. Osa niistä on varmasti terroristeja. Mä en ole perheitä enkä naispakolaisia vastaan, vaan mä olen just näitä yksinäisiä miehiä, jotka jättävät omat niin sanotut puolisot, lapset sotimaan omasta puolestaan. Niin Suomessa esimerkiksi, jos joku olisi tehnyt sillä tavalla, että jäänyt kiinni, se on rintamakarku. He tulee alueelta, missä nuoret miehet on haluttua tavaraa eri konflikteihin ja on luonnollista, että osa ei halua mennä riskeeraamaan omaa henkeään semmoisen puolesta, johon ei usko ja joka edustaa todellista vaaraa heille. Toiseksi turvapaikanhakijoilla on monella aika pitkä ja hankala matka takana. Me tiedetään nämä Välimeren ylittäjät. Siitä ei ihan kaikki selviä valitettavasti. Ja kolmas on se, että maahanmuuton logiikassa on aina ollut kautta Suomestakin on lähdetty aikanaan Amerikkaan, niin yleensä aina nuoret miehet on se, joka ensimmäisenä lähtee ja sitä kautta sitten haluaa turvata oman perheensä hyvinvointia ja toimeentuloa siellä kotimaassa tai mahdollisesti auttaa heitä sitten pääsee myös sieltä vaikeista olosuhteista pois. Suomelta on viety itsenäisyys, itsemääräämisoikeus, oma raha. Meiltä on viety talouspolitiikan hallinta ja nyt meiltä ollaan viemässä meidän maa-alueen